Action! Oliko se se? Se oli se. Se oli vaan tekstari. Nettiarpa. Nettiarpa pilas kaiken. Voittanut yhtään matsia sitten niin varmaan 30 ottelua. Se on nyt tosi synkkää. Nyt on taas toi tuoli edes. Noniin, ottakaa ilmeenne. Ota. Johas. Back to killing. Mä lopetan. Tässä oli se. Näytetään Teemun toimista. Älä nyt siirrä sitä. Ei, vaan ne komponentit tulevat heiltä. Jaa. Jaa. Joo, jaa. Joo, ja niin helppo. Käykö se? Käy. Ei se kyllä. Ei se on. Sua kuset. Kato mitä mä ostin! Niin, aikakone meni tosta. Homo. Kato mitä mä ostin! Älä naura sitä. Puoloskyltä. Käy. Just tää väli. Talvi on täällä taas ja lumi pääsi yllättämään autoilijat. Valtatie 8 tapahtui ketjukolari aamulla 3 yöstä. Valtatie 8 tapahtui ketjukolari aamulla 3 yöstä. Mitä ihmettä mä sanon? Valtatie 8 tapahtui ketjukolari 3 aamuyöltä. Valtatie 8 tapahtui ketjukolari aamulta 3 yöstä. Mitä ihmettä? Valtatie 8 tapahtui ketjukolari 3 aamuyöstä. Tulee. Se ei haitannut, että sieltä ei se... Katsomassa uutisia keskellä yötä. Saatiin sitten keskellä yötä. Mitä? Ja vielä lopuksi. Pitkään tutkijoita ihmetyttänyt kebabbihan alkuperä on... Ei uutisia kuulu keksiä. Häh? Ruokaa. Eihän siellä kuin pari leipää. Tuleeko olevassa joku ihmeiden tekijä? Kyllä tää joulua sitten kivaa aikaa. On lunta maassa ja ihmiset on iloisia. No niinhän se on. Vähän vaan ärsyttää, kun on synttärit ihan samoihin aikoihin. Hyvä perse. Se olisi sitten siinä. Nätisti oikein meni hyvin. Nätisti oikein meni hyvin. Sellainen hyvin yksinkertainen tapahtuma. Vittu. Kirja. V. V. Hyvä. Ai niin muuten. Ja muuta mun pitää tehdä. Pistäkää meidän vai? Joo. No niin, tietenkin. Vai sanoinko mä vaan ei sun tarvi sitä kysyä. Niin. Kyllä mä sanoin vaan ei se nyt niin vaikeeta. Hei, saaks mäkin toivoa? Totta kai. No mä voisin... Mitä vittua sä narjustat siellä tuoliin? Onko se valmis? Mitä mä puhun sulle? No rahaa. Mä haluan rahaa. Rahaa. Mitä sä kysyit? No rahaa. Yksi vielä. Tip.